kysymys on tullut nettiin näin. Kun seurustelee ei-uskovan kanssa, niin mitä voi tehdä, että hän tulisi uskoon? Onko Jumalan tahdon vastaista seurustella ei-uskovan kanssa? Ja käyttääkö saatanan rakkautta eroittamaan meidät Jumalasta? Raamattu kertoo jonkin verran näistä asioista. Ja semmoinen hyvä yleiskohta löytyy toisesta korintolaiskirjeestä, sieltä luvusta 6 ja jakeesta 14. Siellä ei puhuta välttämättä ainoastaan seurustelusta tai naimisissa olemisesta uskomattoman kanssa, vaan yleensäkin kaikenlaisista suhteista, jossa ollaan tosi tiiviisti yhdessä niin, että joutuu tavallaan se toinen ihminen vaikuttaa myös mun vakaumukseen. Ja täällä Paavali kirjoittaa näin. Älkää antautuko kantamaan vierasta iestä yhdessä uskottomien kanssa, sillä mitä yhteistä on vanhurskaudella ja vääryydellä, tai mitä yhteyttä on valkeudella tai japimeydellä, tai mitä yhteistä osa on uskovaisella uskomattoman kanssa. Tässä Paavali ei tarkoita sitä, etteikö me saatais olla ystäviä, etteikö me saatais olla ihmisten keskellä, jotka ei tunne Jeesusta. Päinvastoin. Raamattu opettaa, että meidän tulisi olla sen takia, että me voidaan kertoa heille Jeesuksesta. Mutta tässä Paavali puhuu ikeestä. Ja tällä tarkoitetaan silloin Raamatun maailmassa, kun kulki vaikka kaksi lehmää kulki yhteisessä ikeessä, niin heidät oli kummatkin kytketty toisiin kiinni, että ne joutui kulkea yhdessä samaan suuntaan. Nyt jos ajatellaan tällaista vaikka seurustelua, joka aina tarkoittaa sitä, että mietitään yhteistä tulevaisuutta. Eihän kukaan seurustele huvikseen toisen kanssa, vaan aina kun nuoret rupeaa seurustelemaan, niin se on seuraava potentiaalinen aviokumppani. Ja nyt Paavali kertoo, että uskomattoman ja uskovaisen ei kannata miettiä näin läheistä suhdetta. Mistä syystä? Sen takia, että jos sun tarkoitus uskovaisena on haluta elää Jumalalle mieliksi, ja on halu päästä eräänä päivänä taivaaseen, niin sä kuljet tämän uskosta osattoman kanssa samassa kaulaikeessä, niin kuin Paavali käytti termiä, ja sä oot silloin myös sen toisen vietävänä. Jos sulle iankaikkisuus on sun elämässä tärkeintä, jos sulle Jeesus on sun elämässä tärkeintä, sä et halua vaarantaa sitä suhdetta kenenkään toisen takia. Paavali kirjoittaa, että jos tällainen suhde on, niin hän kirjoittaa ensimmäisessä korintolaiskirjassa luvussa 7, niin täällä Paavali kirjoittaa jakeessa 16 naimisissa oleville. Sillä mistä tiedät vaimo, voitko pelastaa miehesi, tai mistä tiedät mies, voitko pelastaa vaimosi? Ja sitten hän kertoo tuossa jakeessa 15, että rauhaan Jumala on teidät kutsunut. Nyt kun sä uskot Jeesukseen, niin sulla on tietty arvomaailma. Ja seurustelussa on tarkoitus selvittää sen toisen ihmisen ja mun elämän arvomaailmoja. Ja jos ne on samantyyppiset ne arvomaailmat, niin silloin voidaan miettiä, että jatketaan seurustelua ja harkitaan avioliittoa, koska meidän arvomaailmat sopii toisiin. Mutta ajattele, jos toisen ihmisen arvomaailma on täysin erilainen, niin se tuottaa hurjan suuria vaikeuksia aina tulevaisuuteen sun omaan liittoonsa. Ja jos sä meet naimisiin, oot ensinnäkin seurustelet ja meet naimisiin ihmisen kanssa, joka ei tunne Jeesusta, niin varmasti sä et saa elää rauhassa Jumalan kanssa, koska sä et voi tietää, pystytkö sä pelastamaan tätä toista osapuolta. Sen takia mun ohje yleensä on, että jos et vielä seurustele kenenkään kanssa, niin älä harkitse seurustelua ihmisen kanssa, joka ei tunne Jeesusta. Koska asetat oman uskosi aivan liian suureen vaaraan. No jos sä taas seurustelet jonkun kanssa, joka ei ole vielä uskossa, niin silloin sun kannattaa rukouksella olla Jumalan kasvojen edessä ja miettiä, voiko teillä olla yhteinen tulevaisuus. Tuleeko tämä toinen ihminen uskoon? Ja otat sen asian huomioon, että jos hän ei tule uskoon, Paavali kirjoitti, että sä et voi olla varma, tuleeko hän uskoon. Niin jos tämä toinen ihminen ei tule uskoon, niin ajattele, mitä Jumalalla olisi voinut olla sulle suunnitelmia sun omaan elämään. Ja nyt nämä kaikki suunnitelmat voi mennä aivan hukkaan ja pieleen sen takia, ettei tämä toinen ihminen ole valmis elämään niitä Jumalan suunnitelmia,
mitä sä voisit elää sellaisen ihmisen kanssa, jolle Jeesus myös on tärkeä elämässä. Eli jos sä seurustelet uskomattoman kanssa, oon rukouksella Jumalan kasvojen edessä ja mieti, haluatko sä vaarantaa oman jumalasuhteesi. Ja sitten jos oot naimisissa uskomattoman ihmisen kanssa, niin mun ohje on yleensä se, että älä eroa, älä missään tapauksessa lähde pois siitä, vaan kokeile, niin kuin Paavali kirjoittaa jossain kohtaa, että omalla vaelluksellas ja elämänmuutoksellas yritä elää Jeesukselle sillä lailla, että tämä toinen ihminen tulee myös Pyhän Hengen puhutteluun. Se puhuttelee sun elämänmuutos, sun arvonmuutos ja kaikki puhuttelee tätä toista ihmistä niin kovasti, että hänkin tulisi jossain vaiheessa uskoa. Eli mä en kehoita ketään eroamaan sen takia, että toinen aviopuoliso on jo uskossa. Mutta sitten jos te vasta seurustelette, tai puhumattakaan, jos et sä edes vielä seurustele, niin älä harkitse seurustelua uskomattoman ihmisen kanssa. Asetat oman uskoelämäsi aivan liian suuren vaaraan. Mutta aina asiat ei ole näin yksinkertaisia. 5 minuutissa pitää sanoa yksinkertaisesti ja lyhyesti jotain. Mutta jos nämä asiat vaivaa sua, niin tuu juttelee ihmeessä meidän pastoreiden kanssa. Niin voidaan jutella paljon paremmalla ajalla, jotta ottaa huomioon erilaiset tilanteet.